pitkä oikein eri, alussa yli ja pitkä vasen loiva aukee. 6. Pikkunyppy 6. Vasen loiva 71. Vasen loiva 3. Pirun pitkä oikein täys miinus kirraa lopussa helpoksi. Ja nyppy ja lyhyt vasen täys miinus ja lyhyt oikee täys 71. Oikee loiva 9. Vasen loiva aukee 150. Pikkunyppy 160. Pitkä vasen täys 5. Huomio, oikein helppo pidä 2, vasen nopea älä, oli huomio, oikein helppo pidä 2, vasen nopea älä, 5. Lyhyt oikein täys, 5. Huomio, lyhyt vasen loiva pidä ja oikein hidas, eli lyhyt vasen loiva pidä ja oikein hidas, 4. Vasen loiva ja nyppy, 4. Lyhyt vasen täys miinus, 5. Lyhyt oikee täys ja vasen täys miinus, 100. Pitkä oikee loiva, 2. Pikkunyppy, 5. Vasen helppo, 5. Vasen nopea risteys, 6. Eli 5 vasen nopea risteys, 6. Lyhyt oikee ja pitkä vasen eri. Ja pikkunyppy 9. Lyhyt vasen helppo ja pitkä oikee loiva 6. Pikkunyppy 140. Oikee helppo 6. Lyhyt oikee loiva ja lyhyt vasen eri pidä 2. Oikee nopea risteys 7. Oikee K, älä, 4. Vasen täys miinus yli, 201. Nyppy 3, lyhyt vasen helppo, 3. Oikee helppo, 5. Vasen helppo, 100. Vasen täys miinus, jatkuu 4, piru pitkä vasen loiva yli, 8. Sehän tapahtuu. Pitkä vasen helppo ja nyppy. Eli pitkä vasen helppo ja nyppy. Ja oikee helppo, 7. Oikee helppo, alussa yli, 420. Piru pitkä oikee täys miinus, lopussa yli, 5. Oli piru pitkä oikee täys miinus, lopussa yli, 5. Vasen täys miinus yli, 181. Pikkunyppy ja oikee täys. Ja vasen täys miinus yli. Ja oikee helppo yli, 6. Vasen helppo, 3. Oikee helppo alussa yli, 4. Piru pitkä vasen helppo lopussa yli, kirraa vähän, 110. Huomio, vasen eri hämää. 6 oli huomio, vasen eri hämää. 6, pitkä oikee eri aukee. 6. Nyppy vasen laita, 130. Pikkunyppy 2, lyhyt oikee helppo ja vasen loiva yli. 6. Nyppy vasen laita 8, vasen K. Eli nyppy vasen laita 8, vasen K. 5. Oikee eri, 8. Oikee helppo yli, 190. Oikee täys miinus yli, 191. Pirun pitkä vasen loiva alussa yli, 2. Oikee hidas risteys, eli pirun pitkä vasen loiva alussa yli, 2. Oikee hidas risteys, 3. Oikee helppo yli. Ja pitkä vasen täys miinus alussa yli, 3. Nyppy oikee laita, 110. Lyhyt vasen täys yli, 5. Nyppy keskeltä, 5. Pikku nyppy, 130. Oikee helppo, 5.
Nyppy vasenlaita 6. Oikee täys miinus 6. Nyppy vasenlaita 5. Oikee helppo 6. Pitkä vasen helppo ja lyhyt oikee täys 120. Pikkunyppy 8 vasen loiva. Eli pikkunyppy 8 vasen loiva 111. Vasen loiva yli ja oikee helppo 4. Nypyltä pitkä oikee loiva ja nyppy 3 vasen eri sumppu. Eli nyppy 3 vasen eri sumppu 71. Lyhyt oikee K 4. Lyhyt oikee K 4. Vasen loiva ja nyppy oikee laita 8. Vasen täys miinus 140. Vasen loiva 4. Oikee täys miinus ja vasen täys yli ja nyppy 171. Pitkä vasen loiva lopussa yli kirraa. Oli pitkä vasen loiva lopussa yli kirraa. 100. Oikee loiva 3. Oikee helppo yli 180. Lyhyt vasen täys ja lyhyt oikee täys 4. Huomio, vasen eri, eli lyhyt oikee täys 4, huomio, vasen eri, ja pitkä oikee K. Ja pyrun pitkä vasen täys miinus, lopussa yli, 9. Pikkunyppy 9, oikee loiva 8. Pikkunyppy 5. Lyhyt vasen täys miinus, maali 5. Lyhyt vasen helppo 110.